hyvä, sillä oli mahtava kokemus ja jotenkin hieno tunnelma täällä. Ja tunteellisesti. Semmoinen etuoikeutettu olo, että on päässyt kokemaan tämmöisen kokemuksen. Oli hieno, hieno tapahtuma. No keikkapaikka on tietenkin tosi monenlaisia, missä esiintyy isoista konserttisaleista pieniin klubeihin. Ja mä nautin kyllä oikeastaan niin kuin kaikenlaisissa paikoissa esiintymisestä, että niissä on aina niin kuin oma tunnelmansa. Toki jossain klubissa, niin siinä on paljon semmoinen intiimimpi, ehkä vähän semmoinen jopa tietyllä lailla rennompi kuin vaikka jossain isossa konserttisalissa, mutta sitten toisaalta se on ihanaa niin kuin olla. Niin kuin vaikka Valo Olivia Kressi juuri eilen esiinnyttiin niin suuren orkesterin kanssa isolle yleisölle, niin siinä on taas jotain semmoista älytöntä juhlavuuden tuntua, mistä mä nautin niin kuin suuresti. Että on hirveän vaikea valita mitään yhtä tiettyä silleen. Halki maalta verten vaeltaa. Ei aina saavu siltä suunnalta, mihin oma sydän kurkottaa. Musiikki on tavallaan semmoista aika improvisaation pohjautuvaa monesti. Tai on paljon semmoista tilaa improvisaatiolle live-konserteissa, niin totta kai se tila ja se tilanne ja ne ihmisten reaktiot ja kaikki vaikuttaa. Että parhaimmillaan tulee mieleen jotain esiintymiskokemuksia vaikka ulkona. Että joku lintu on vaikka laulanut kesken vaikka oman solon, niin sitten sitä onkin ottanut sen linnun laulun mukaan siihen improvisaatioon. Että kyllä se silleen niin kuin elää sen mukaan, että mitä ollaan tekemässä. Toisaalta ihmiset on kuitenkin ihmisiä ja niin kuin tavallaan siinä jaetaan se hetki. Ja parhaimmillaan se sit loppupeleissä sille ei olekaan niin paljon merkitystä, että missä ollaan, jos ollaan niin kuin joku aino asia äärellä. Niin silloin se oikeastaan tuntuu, että siinä ollaan niin kuin, siinä ei ole mitään välissä. Ja se on oikeastaan se paras juttu esiintymisessä.